The Stoic Finn, Ville Goat Monkinen, has all the pieces of the MMA puzzle. All-around technical finesse, fight IQ, athleticism, strength, heart and killer instinct. Mä oon vapaaottelijan monipuolinen ja vahva. Mun tuleva vastustaja on fyysinen ja kova potkunyrkkeilee ja aika räjähtävä kaveri taitaa olla. Mä uskon, että mä oon mun vastustaja parempi sekä pystyy ottelemaan, mutta varsinkin vahvempi painimaan. The Brazilian physical specimen, William Bolt Barboza, is a skilled and aggressive striker who looks to land a knockout early and call it a night. Eu sou William Barbosa, sou um grande striker, sou muito explosivo e meu ponto forte é o Muay Thai. Eu amo lutar porque eu nasci para isso e eu tô na minha melhor versão e amanhã vocês podem esperar um show dentro do cage. Eu nasci para isso. Eu não sei fazer outra coisa, eu não quero fazer outra coisa. Eu nasci pra lutar. Meu adversário é um atleta completo, tem muitas qualidades, tanto em pé quanto no chão. Mas eu vim para vencê-lo. Mä uskon, että ottelu tulee päättyä eka erään lopulla mun lopetusvoittoon. Will the calm and calculated Monkinen be able to shine with ice-cold finesse? Or will Bolt sprint to a lightning fast finish? Mun mielestä on hienoa olla mukaan, kun ekaa kertaa musiikkitohon järjestetään vapaa-ottelijat ja iso kunnia olla vielä siinä pääottelussa. Ladies and gentlemen, we give you the main event. Ville Monkinen versus William Barboza. Cage 63. Live on Cage PPV at cage.fi.